Morjens, yökukkujat. Tää on käynyt. Tää on kyllä ihan käymisen loppusuora, mutta... Mitä vittu tänne rupes tapahtumaan, kun mä laitan tuon yhden D-bussin? Eihän mun... Ei helvetissä. No, katkee. Tee kiljua. Ihan armoton. Tää oli jo käymisen loppuvaiheessa. Nää menee seuraavaksi. Kyllä ne siitä, kun ne vähän vettyy, niin pohjaan painuvat. Toi oli tyhjä. No kauhee suhin. Uskaltaako tuohon kantaa enää laittaa? Lentää vielä ton satran kattoon. Tekiljuaa. Poliiselle tiedoksi, että on täällä hedelmiäkin. Oho. No mitäs tää bussi näin aukesi? Nyt sitä teetään mun sormissakin. Ihan kauhea kuhina alkoi. Eikä tänne mitään mehua muuta sovi enää laittaa. No, mikä näistä on täys? En tiedä. Mäkin vaan vittu. Nukun päivät ja valvon työt. Ja vittu, se kellekään kuuluu. Ja syön silloin, kun syön. Laitoin tonne Facebookiin ilmoituksen, että... Että... Mä pystyn kyllä... Ops! Se naju virtus. Syömään... 5 eurolla mutta viikon ruuat. Kyllä sitä saa. Kerronbussi, 2 kiloa, euron. Eli tota noin, makkaralenkki, euron. Makaronipussit, 2 pussia. Hetkinen, jääköhän tänne yhtään täysiä nyt sitten? Ei onneksi. Täytyisköhän se antaa pikkusen aikaa olla rauhassa? Tehdä se reikä, sen tässä tarvii. No sen aikaa annan olla, että mä en oo T-bussukat pois. Ei muuta kuin hyvät illanjatkot ja nukkukaa hyvin ja rauhallisesti. Niin minäkin teen. Toivottavasti näkis tissiunia.